Kaikki tätä pelaa. No mä en oikein pelaa tällä videollakaan. Tää pätee toiseen Minecraft tierlistin. Tää kerta se on ruuista. Ja sitten tää Minecraft tierlistin loppu, koska tää on ihan sikajuttuja. Noin, mennäänkö hommiin? Ensimmäisenä... Tiedätte jo, että tämä menee suoraan tänne ylös. Ja muuten mä kerroin, miltä se näyttää ja samalla tietenkin, miten se auttaa mua pelissä. Ja siinä Minecraftissa maailmassa. Ja myös kuinka paljon mä oon käyttänyt niitä. Melkein ikinä. Muuten tää pitää olla A. Noin. Ouu, kultuomena! Mä en oo kautta... Hitsin juttu. Sori siitä. Olemme täällä taas. Noniin. Palattaisin sen tänne, mutta en oo kautta sitä niin hirveesti. Ja sama sanottu aika siistiltä. Tämä jää tänne, koska en näkö... Oikostaan... Se menee tänne. Anteeksi teille, jotka tykkää tästä. Mä en käytä... Oikostaan... Ja sama. Tämä menee myös tänne. Oh my god. Mä oon käytänyt näitä jonkin verran. Mä oon käytänyt näitä ihan sikana. Ja tämä on se, joka on varmaan auttanut mua kaksitään eniten. Kalaa. Tätäkin mä oon käyttänyt aika paljon samalla. Se on varmaan auttanut mua hiukan. En tiedä kuinka paljon. Se menee kunnon F:ään. Enää mä vihantan. Tämä menee tänne. Mä menen tänne. Mä en oo käyttänyt tota hirveesti, ja samalla se auttaa mua siltä aika hyvin. Mä en oo käyttänyt tätäkään niin hirveesti, mutta se auttaa mua aika paljon. Mutta se on siltä aika vaikea tehdä, jos mä en käy sitä ikinä. Leipä menee tänne. Jos tulee mun Minecraft-jaksot, te tiedätte, että mä käyttänyt sikaa leipää. Niin mä oon leipäpuju siinä mun maailmassani. Mä oon leipäpuju. Noin, ja kala. Keitetty kala menee suoraan ahan! Woohoo! No ja tää seuraavana on tämä baked potato. En oo käyttänyt sitä niin hirveästi. Onks tää enää melkein ikinä käyttänyt sitä? Vaikka mä en oo tehnyt videota siitä tai mä en oo ikinä käyttänyt tota jostain syystä. Tämä mä en ikinä käyttänyt, mutta se auttaa mua aika paljon. Tämä mystery stew, suspicious stew. Mä kuulin, että se voi auttaa ja samalla ei auttaa. Mutta en aio edes huomaa tätä aikaa, koska en aio käyttää sitä. Carrot. Carrot ei auttaa niin paljon, samalla en edes käytä sitä hirveästi. En tekätäkään ja... Tätti. Tämä. Onko se myös ruokaa, jota voit syödä? Mä en edes tiennyt sitä. Nyt mulla on joku ruoka, jota mä en ole ikinä ennen syönyt. Nyt mun pitää tietää, että miltä se maistuu. Omenat. No omena auttaa mua, kun mä haukuun omenoita. Mun on pakko laittaa sen tänne. Mun on pakko laittaa sen tonne. Mun on pakko laittaa nämä niinku tällätti. Mulla on pakko laittaa nämä tänne. Paitsi nämä kaksi, koska tuota mua niinku juttu, jota mä en tykkää tehdä, mutta käytän sitä en enää ikinä. Ja samalla mä en oo syöt niin paljon puhuja, koska en jaksa hakkea niitä. Ja mä en edes halua puhua tästä perunastakaan. Niin edes jotain, kun nuo tapahtuu joskus perunissa. Mä oon käyttänyt tätä aika paljon. Mutta se ei auttanut mua niin hirveästi. Perunat,
Näitä mä en oleks melkein ikinä ottanut. Ne teleportta mua randopaikkoihin, mutta se siltä auttaa mua syömään. Näitä käydä ikinä, mä en ole melkein ikinä syöt näitä. Enkä tätä. No mä laitan myös näitä, mitä mä en melkein yhtä syötä, että voisi auttaa mua. Jos mä oisin syönyt näitä, jos mä oisin syönyt paljon kakkuja, mun Minecraft, kun mä oon pelottu Minecraftia, jos mä oisin syönyt paljon kakkuja, se menisi suoraan tänne. Mutta kun mä en oo kautta tosi hirveästi noita kakkuja, niin onks tää? No screw it. Screw it. Onks auttaako tuo aika paljon? Mä en muista, mä en tiedä. Mutta tietää, että yksi kakku. Tää kakku voi antaa aika paljon juttu, mutta oli sua resepti. Ja tämä vaan menee tonne, okei? Okay? Se menee vaan tonne, okei? Okay? Okei! Okay. Okay. Kala... Emme puhu kalasta täällä, okei? Okay? Emme puhu kalasta täällä. Baum! Okei, okay, laitetaan tämä myös tänne. Että on ikä syö tollasia kanoja. Onko se tuo ei ole toivon yhtään. Boom. Oh, come on. Ja tämä omena. Se taitaa olla enchantment omena. Ja mun on pakko viedä se tänne. Se antaa mulle extra sydämiä. Samalla mä tykkään käyttää sitä. Oikstar? Pitääkö mun tehdä näin? Käydät meidän tänne. Koska mulla onkin omenoita, mutta en käytä niitä hirveästi, paitsi joskus. Mutta näitä kartsia mä en käytä niitä ikään, mutta ne on aika hyviä. Joten meidän toisen tieristeen. Onks tää ennen kuin meidän toisen? Tässä on mun juttu. Tää voitte myös tehdä täällä, koska tää on myös community, jota toiset ihmiset on tehnyt. Katso. Community rank. We have the community rank. Ja tää on tehty. Siis on meidän seuraavaan. Ja täällä olemme aseiden kanssa. Hoidetaan. Ensimmäinen on bow, ja mä en käytä bowta niin paljon. Onko bow? Mä en käytä. Mä oon enemmän miakkoa jatkaa. Mä oon enemmän jatkaa, kun käyttää Minecraftissa miakkoja. Sitten tämä, se mä ylempää. Mä oon käytä tätä enemmän kuin tavallista bowta, kun se on heti, kun se on tullut. Ja näköjään nää on myös aset, koska mä en kiinno, kuinka hyvät nämä aset ovat ja kuinka paljon mä käytän niitä myös. Se menee tänne. Se on aika vahva ase, mutta en katso sitä. Ja täällä ei ole sitä nether-updatea, mutta mä varmaan laittaisin se nether tällaisen, mutta vaan nether-version tähän ja sitten sen miakka vaan tähän. Okei. Te tiedätte tämän jutun. Tiedätte myös tämän. Boom. Ja... Mä oon kyllä katsonut tätä joskus. Laita tänne, se on hyödytön. Ja joo. Hei! Mä en oo chat. No niin, ja sitten tänne. Boom, bam, boom, bi, bam, boom, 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 boom. Da-do, psta, bam, boom, psta, bong, gum, psta, bang, gum, psta, bado, psta, babo, psta, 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 psta. No heti aloitetaan me kullan kanssa. Gung. Näitä mä en ikinä käytä ja samalla en aio enää ikinä käyttää niitä. Onks mä en ole ikinä käyttänyt näitä? Ja heitetään diamantti suoraan tänne! Ass paras! Mä oon joskus alussa käyttänyt... Oh my god, diamantti! Paras ass! Yäk! Yäk! Metalli on käyttänyt aika paljon. Jäk! Hetki, miksi täällä on niin paljon näitä? Mä oon sitä huomannut.
Mitä hitsiä? Miksi täällä on niin paljon näitä? Miksi täällä on niin paljon näitä? Täällä on 2 kypärää täällä! Toinen butsi! Kuten toinen butsi? Oh my god! Oh my god! Te tiedätte mitä... Onks tää... Mä otan tää, koska mä teen aina butsit viimeiseksi. No butsit aina viimeiseksi. Mä teen aina butsit viimeiseksi, koska ne on hyödyttömiä. Ja teen aina tämä ensimmäiseksi, sitten tämän, sitten housut, sitten boutsit. Sitten goatsit. Good. Good. Eli tää on metallia. Mä en tiedä mitä tässä tapahtuu. Mä en tiedä miksi täällä on monta näitä. Mitä täällä tapahtuu? Monta samanlaista. Voitko te kertoa mitä tapahtuu? Pum, pss. Pum, pum, pss. Pum, ketu, pss. Ketu, pum, ketu, pss. Mä uskon, että tää riittää kyllä tähän. Tää riittää kyllä tähän. Eikä pitäisi laittaa uusi Microsoft-update. Oli, me tultiin takaisin. Jostain syystä tässä on Obsidian, mutta mä en valita. Näin! Me odotetaan tällä. Mä en ole vielä löytänyt tätä. Ja en tiedä kuinka hyvä se on, siis mä laitan sen good. Se näyttää siistiltä. Tätäkään mä en tiedä, mutta se näyttää siistiltä. Siis mä jätän tuon. Onko se edes Minecraftissa? Tää on ok. Mä en viha tota. Metallia. Pff, oh my god, great! Ja sitten tämä. Se on ok. Mä en tykkään hirveästi sitä. Cryopsidian. Hyödytön! Vai se näyttää siis siltä. Ja se itkee siis. Tämä menee tänne, good, onko tämä menee tänne, okei, okay, mä en tiedä mikä tämä digi menee, tuo menee jotain siistiltä, vaan tämä näyttää vaan siistiltä. Oh my god! Jabba! Hetko ota, tuo ei ole se netherite-blokki, pitää rakentaa netherite-kullan avulla myös. Hitsi, tämä ei tästä, siitä ei tule netherite heti. Cool. Koulu on okei. Tämä on okei. Onko tuo koulussa mettä ennen? Good. Mä tykkään susta. Good. Mä tykkään. Antako tuo pelkkää pikkulta juttuja? Oh my god! Oh my god! Goat! Oh my what? Onko se laitetaan hiili tänne? Se on aika hyvä. Noin, toi on tiedostetty! Paitsi, mä en usko, että tää on olemassa, mikä sitä on hyödyntä. Mä en usko, että tää on olemassa, se menee tänne päätin. Hei, täällä on minä. Mä annan sydämen, koska mä tykkään Minecraftista. Ja mä oon aina, joka laitti sydämen. Mahtavaa. S plus? Meneekö siihen paras S plus on? F minus? B-C-D-E-F. Se pitäisi olla G. Se pitäisi olla G. Okei. Täällä on tavarat. Pitää meidän Microsoft uusiin versioihin. Hitsi. Ei, mä ajattelin, että voisin vaan jättää sen tällä. Hei, annanko mä tämän jo? No, voin antaa toita, koska mä rakastan Minecraftia.
Mutta sitten tuo, koska... Jassama, yksi taas. Tämä on toinen yksi. Noin, aloitetaan. Tämä on uskomaton. Se! Upea! Jotta se on se keskellä. Se on se keskimmäinen. Ok. Mutta... Se on B-aste. B-aste. Flint... Sinä. S plus. S kering, se mä tässä. Hetki, tää on vaan tuo siis mun pitää mennä tänne. Kompassi. Mä en ikinä käytä sitä. Oh my god. Timanttinakka. Mä muutin mieleen, että tämä menee tänne ja tämä jää tonne. Oh my god. Hetki. Sä pysyt sun omalla pinnestä. Selvä. Sä kuulut tänne E-paikalle, koska jostain syystä mä en käytä sinua hankkimaan uusia eläimiä jostain syystä. Voisiko tämä on tämä B? Ja mistä sinä menit? S. F. A. B. Mä hymätetty. Tää oli mun tealist. Seuraavaa. Voila, uusia tavaroita tosta uudesta updateista ja mun pitää nyt mennä vessaan. Ei, mä tulin takaisin. Ja siinä mä tuntun, että itse jolla mä tein iso pakakka, kakka. Iso kakka. Iso kakka. Kakka, kakka siellä. Okei. Okay. No niin, ensimmäiseksi. Mä en tiedä, miksi tässä on wood, stone, iron, diamond, netherite. Netherite. Aloitetaan. Diamond. Suoraan. Iron. Tämä suoraan. Iron. Tämä suoraan. Iron. Koska mulle teistä mä en edes löytänyt. Ja mun pitäis löytää ne ennen kuin mä edes teen. Kiva. Kiva. Mä huomasin nämä uudet näkökulmat näistä ooraista. Mitä itse tuota? Mitä tuo on? Mikä ne on? No mä näytän. Mutta mikä tää on? Mikä tää on? Mä tunnen, että mä oon Minecraft noob. Okei. Okay. Mä tiedän... Okei. Okay. Mä huomasin, että vasta tällä viikolla mä huomasin, että mitä voi saada näitä söpöjä juttuja tähän purkkiin. Ja mä luulen, että voi vain saada sitä kreatiivimuodossa. Kaikki nämä vuodet. Mutta nyt mä tiedän, että kaata purkki ja laittaa ne sinne sisälle. Ja nyt olisi pavunata niitä sinne. Olisi helpompi. Ja tää on söpö. Iron! Tää on rikki. Tämä näyttää, että tää voi olla tosi hyvä mun Minecraft-maailmassani. Niin kuin... Oh yes! Niin kuin auttaa mua tosi paljon. Se on arkku mun arkulle. Netherite. Tämä on pelkkä blokki. Se näyttää hienolta. Oh my god. Oh my hetki. Mä en ole löytynyt tätä, kun mä painasin viimeksi. On aika vaikea löytää sitä. Pipupadu, pipup. Tää on aika siisti. Mä voin parkourata tuolla jutulla. Ja mikä?
Mä en tuo, koska ne näyttää surkilta. Ja se näyttää hyvältä ja laitan sen tänne. Glow stick. Mä tykkään glow squidista ja se tekee mun kyltit. Toivottu tekee mun kyltin niinku se valaisee, mutta se on aika hyödyllistä, koska en käytä kylttiä hirveästi. En melkein ikinä. Mikä itsi tämä on? Palataan tänne, koska tykkään miltä se näyttää. Mikä? Nää blogit näyttää hienolta, ne menee tänne. Ne menee. Onks tämä? Älä sä me tunne, huijari. Nää menee tänne, no niin, tämä menee. Haluatko sä mennä tuonne alas? Okei, mene vaan. Boom. Eikä boom. Koska mä en tykkää, mitä tää näyttää mennä tuonne. Jammi. Häh? Tämmösen, joka laittaa... Mä tykkään tosta aika paljon. Oikeastaan se menee tänne. Tiedätkö te, mikä tuo juttu on? Se tekee tuo ukkosta alas, kun... Ukkosta. Kynttilä. Kynttilä. Mikä tää oli? Mä en tykkää tosta. Mikä tää on? En tykkää tosta. Mikä tää on? Mä en tykkää tosta. Nää piikit! Mä tykkään jonkin verran näistä juttuista, näistä piikistä. Nää piikit on siistiä. Mä tykkään. Ehkä pitäisi viedä ne tänne kynttilän kanssa. Ja tämän kanssa, koska mä voin tehdä parkkoreita sen kanssa. Näitä mä tykkään. Se on Powder Snow ja Dancy Dream teki videon siitä, että mitä se tekee. No, uusi vikin kuolla. Ja se on käyttä sitä ja pitää käyttää Leather Armor, että voi selviytyä sitä. Ja tätä on se Powder Snow. Mä en tykkää. Oh my. Näistä olisi, mä tykkään tosi paljon. Koska on tämme... Onko se jää tänne? Mä tykkään osuollisista super paljon, koska... Et tekee ääntä. No uusi juttu, että voi käyttää niinku mekaniikkoja mun bassille. Jos mä olisin tarpeeksi fiksu käyttää Red Zonea. Ja se vaan näyttää siistiltä, okei? Okay? Se vaan näyttää siistiltä. Tämä... Mä en nykyä. Oistakaa syt menee tänne. Se on Iron. Iron on tosi hyvä. Iron on tosi hyvä. Okei, älä suutukko. Älkää suutukko, jos mä en tiedä näistä kaikista. Tämä... Mä tykkään tosta aika paljon, koska jos mä saan tota juttua, mä voin saada totta ja sitten mä voin löytää paljon juttuja. Mikä? Lasia? Hetki. Okei, toi siisti. Mä laitan sen tonne, koska se oli niin siistiä. Oikeastaan mä laitan sen tänne? Hätti laittaa sen tänne, mutta nyt kun se teki noin iso, mä en laita. Kulta. Ota se tänne. Se voi tehdä kulta mennyt mulle. Onko se myös biglinitkin? Se menee tänne hihassupi. Mä en käytä tätä pasulia niin paljon. Timantti. Tehdä tätä timanttikukku. Vaitsoni menee tänne. Ja Iron. Se menee tänne. Diamonds. Vaikka diamond pitäisi olla diamondsissa ja tämä pitäisi olla Ironissa. Mutta mä vaan tykkään Ironokin. Mikä? Okei, tämä menee tänne. Noin, tehty! Seuraavaan! Okei, tää on viime juttu päivällä, koska tää on tehty kaikki. Okei. Tämä juttu on ekana. Tää juttu, se menee B-hän! Yeah! Ja mikä tää on? Voit katsoa tarkasti. En tiedä mikä se on. Siis se menee tänne. Ja näsepät olinnot! Ne menee tänne! Se on paras juttu, mitä mä aikas olisin ikinä tehnyt. Mä näen vaan Pekka Puun. Hetki, kasvit sieltä. Se on hyödytön. Mikä itse tämä on? Mä en näe kunnolla. Hetkö te? Hetki. Laita se vähän lähempää. Mä en näe kameran kautta. Mä en näe edes kameran kautta sitä, mitä se on. Siis... Siis se saa eteen. Mä en tiedä, mitä se tarkoittaa. Älkää suttuko mulle sitten, okei? Okay. Mä oon noobi, mä oon typerä.
Okei, mä en tiedä Minecraftissa, vaikka mun pitäisi tietää, koska mä pelotin Minecraftia, kunnes mä sain Pleikka kolmosen. Joo, mä pelasin Minecraftia Pleikka kolmosella, älkää sanoko mitään siitä, mä pelasin Minecraftia Pleikka kolmosella. Ja mua on vieläkin Minecraftia Pleikka kolmosen, mua on vielä Pleikka kolmonen täällä. Mä oon enää toteen mun huoneen ja mun Pleikka kolmosen, voi pelata, jos tästä video saa yksi peukku tai kaksi peukku. Ja nää kynttilät, mitä nää kynttilät tekee? Varmaan tekee valoa, mä laitan ne tonne. Tää uusi luolapaikka. Nice! Uusi luolapaikka on siisti. Mikä tää on? Tuo on hieno talo. Miten sitä toputtui? Mä just käysin sen valon. Käysin tämän vaimossa. Upsis! Noin. Mene se juttu meni. Okei, tämä menee. Se voi tehdä parkourita siitä. Siisti, mä rakastan parkouria, jos et tiedä, mä oon parkour. Jätkö, mä rakastan tehdä parkourita, jos et tiedä. Close quit. Mä tykkään heistä. Rakastista. Goats, mun jätkeet. Muuten tämäkin on kuusi. Mä aion tehdä Minecraft-video etsimään goats ja myös close quit ja näitä jätkiä. Ja myös tämän jätkän. Tämä paikka. Se on mun jatka. Tää pakko on mun jatka. Ukkonen. Ukkonaiksista. Mä tykkään, kun voi tehdä ukkosen oma talon. Se voi tehdä helpommin. Voi tehdä helpommin ja vaarallisimpi creeperita tehdä. Mä olen se kutsuttu. Se lehmä, jolloin. Ja sama. Tää on tosi siis. Mä tykkään tosta tosi paljon. Onks tää on? Nämä meni tänne. Close quit, sä jäät paikalla. Okei, okay, sä oot vieläkin mustekala. Ja enkä tykkää mustekaloista. Sä jäät tonne. Jo tuo juttu. Se menee tänne. 100% varmasti se menee tonne. Noin, se menee tänne. Ja tää jätkä. Boom! Se menee tonne! Yeah! Yeah, baby! Yeah! Ja tää nyt on kunniaksi tässä mut sielistä. Ja katsotaan, mitä toiset ihmiset on tehnyt. Katsotaan, mitä toiset ihmiset on tehnyt. Vai yksi on tehnyt? Wow. Katsotaan, mitä hän teki. Ja miksi tää on jonkun jätkän YouTube-video täällä? Niinku mä oon nähnyt ton jätkän YouTube-video. Noin, viimeinkin pääsemme. Sä laittiin nämä jutut? Close quit F, E? Mitä? Hän ei pidä näistä jutuista aika paljon, okei? Okay? Hän ei taida pitää näistä jutuista niin paljon. Mutta mikä tää juttu on? Nyt mä tajuan. Mä oon niin tyhmä. Kevin yksi tyhmä ihminen. Oh my god. Näin. Ja muuten, mitä sä teet? Sä voit kaivata noita juttuja, löytää erilaisia juttuja. Taito on se. Mun tämä juttu. Tää juttu on siisti, mä tykkään. Mä tykkään myös tästä jutusta, se on siisti. Mä tykkään myös tästä jutusta, se on siisti. Mä tykkään tästä jutusta, se on siisti. Mä en tiedä, mikä tää juttu pitäisi olla. Mut se näyttää siistiltä. Se menee tuonne. Oikeastaan. Joo, se menee. Okei, mä laitan ne. Joo, nämä kaksi menee tuonne, noin. Tehty mun uusi tierlist. Tää on mun uusi official tierlist. Tämmöset tierlist tulee pitää tää lähti ikiäyksi. Löytyykö myös vielä toisia? Jep. Mulla on tietenkin vielä yksi juttu mun mielessä. Minecraft. Vielä vähän sen juttuja. Yeah! Noin, ensimmäiseksi tää juttu. Se menee suoraan tänne. Oh my. Ketki ottaa mun pitää. Se menee suoraan. Tänä mä en ole vielä löytynyt sitä. Onko se määrätään säilyttää sisältä? Tämä juttu. Koska se on uskomaton. Hetki odota. B. Hetki odota.
Siis on vaikea löytää, jos siellä on varis juttu. Mutta siellä on uskottia juttu, jos löytää. Ja... emme puhu siitä. Okei. Nämä jutut. Mä tykkään niistä. Tän takia mä meidän aavikolle, koska ne löytyy näitä. Onks tää... mä löysin tämän jutun vaan yhden kerran. Vaan yhden kerran. Ja siinä ei ollut mitään ja se oli hyödytön. Tämä juttu. Näin. Tämä juttu A. Hetki, mikä tää on? Hetki, onko tuo uusi update se luujuttu? Laitan tämän myös tänne, koska on vaikea löytää sitä. Tämä on vaikea löytää. Ja mä tykkään ihmistä. Onko tämä meidän tänne? Että voi jäädä tuonne. Mä tykkään tästä aika paljon. Se on aika paljon hyviä asioita. Mä tykkään tästä myös aika paljon. Löytyy luokkia juttuja. Tämä jää tänne sen kanssa ja... tämä myös jää. Mä en tykkää mennä tuonne paikalle. Tää tuo auttaa mua tosi paljon, jos mä haluan tehdä Nether-portaaliin niin oikeasti. Tää juttu, ne jätkeet. Mä en pidä niin hienosti olla siellä. Se on aika hyödytön. Oh my god, se on aika hyödytön. Mä en tykkää. Kylä. Tänne kylä on uskoton. Kylä on paras. Kylä on uskoton. Tämä juttu. Tämä menee tänne. Tuo menee tänne. Oliko tämän? Joo, se menee tonne. Noiden koti. Tätä tietää miksi. On vaikea löytää niitä ja samalla... mistä samalla sieluoriskavoita mä tykkään ottaa? Tämä juttu. Olemme oikeasti löytänyt tällaisen jutun Minecraftissa. Musta se jään alta, josta näyttäisin sen videon, mä kuolin siitä. Ja siellä oli jotain juttuja, joita mä en taulut kyllä. Tämä menee suoraan S. Joo. Ja tässä mun toinen! Tierlist! Tää on viimeinen Minecraft tierlist, mitä aion tehdä, ainakin tähän asti. Koska tää on kaikki, jota mä pystyn keksiä ja löytää. Kuulisiko tämä? Noniin. Mun pitää selittää tämä juttu, okei? Siinä tässä jutussa on näin pahat papit, jotka tekee taikoja, antaa mulle niitä juttuja päällä. Tätä ajattelin tietää. Ja se mun toinen tieolis, katso mitä toinen tiipäs on tehnyt. Täällä on vaan 2, joka on antanut rating. Ja se on aika hyvä. I like Minecraft. Samallisia juttuja. Hän ei tykkää tästä jostain syystä. Tuo vie Netherin ja siellä on aika paljon hyviä asioita ja metallia. Mä tykkään metallista. Hän on nämä täällä. Hän on tuo juttu siellä. No siellä on kyllä aika paljon hyviä kamoja, mutta siellä on juttuja, jotka satuttaa. Kyllä, mä tiedän miksi. Meillä on aika paljon samanlaisia asioita oikeastaan. Katsotaan nyt minun. Okei, tässä. Katsotaan nyt minun. Miksi mä sain arkun? Oh my god. Arkku ei oo truckstru. Sitten mä laitan myös tämä tänne. On mut mieleni. Noniin, yes! Tää homma on tehty. Tässä pitäisi olla vähän enemmän. Mä en näytä tuota Nether-portaalia äsken. Mä en näytä tuota Nether-juttua äsken. Tuo Nether-juttu ei näy niin hyvin edes. Näetkö te tuon? Tämän tässä. Noin. Näissä videolla. Ja jos otatte lisää tätä latkapeukku. Ja samalla älkää missatko mun video.
tänään kello 6. Se varmaan tulee ehkä 7, koska mun videot menee niin kauan latautua YouTubeen, mutta aion tehdä sitä kello 7. Voitko te tehdä kiitos kertomaan, miten voi tehdä livestreamia oikeasti. Kertokaa, miten voi tehdä livestreamia. Ja nähdään ensi videolla. Heippa!